Moi! Ja tervetuloa edes Nipuks vastaan Sisko-videon pariin. Eli tänään me pelataan taas Tandeen vastaan tämmönen pieni squad builder haaste, että oikeastaan niinku vapaat tiimit. Me pelattiin niinku myöskin Tande-kanavalle yksi video, siis niinku molemmat luo tiimit, ei ole nähty toisen tiimejä tälleen. Ja mä jätän linkin siihen myöskin mun Siskon kanavalle, niin siihen videon, tonne videon kuvaukseen totta kai. Ja droppaa tähän videon tykkäys, jos uskot, että mä voitan tän matsiin, ja tilaa kanava, jos oot vielä uusi täällä. Eli lähdetään luomaan tässä livenä tiimiä. Tässä on tämä aiempi tiimi, millä pääsin mun veljen kanavalla, mutta mä poistan sen eikä näytä sitä tässä videolla. Mä koitan kuitenkin tästä vähän erilaisen tiimin, ettei tule ihan samanlaista. Ja upgradeataan myöskin meidän tiimien nimeä, eli eka oli Tande, niin nyt on sitten totta kai mikäpä muukaan kuin Tande HD. Eli nyt sitten ihan HD-laadun tiimi, High Definition. Ja tästä sitten mennään, niin mikäs formation olisi hyvä, mä en tiedä. Mä katson vähän, että mitä totta mä haluan käyttää ylipäätänsä. Ja niin joo, mun velillä on kans jonkin verran totseja, mutta ne ei kauheankaan hyviä silleen, sen mä tiedän, että sillä on aika paljon untradeable totseja, mutta on sellaisia niinku keskivertototseja oikeestaan. Mä voisin ehkä Atletico-kaverita käyttää ainakin Partita, sillä mä en oo pelannutkaan vielä yhtään, Kodinia ja Oplakkia, niin ne kolme voisi jotenkin linkata ainakin, ja näin on Vollandiakin, Bundesliga aika paljon. Täytyy miettiä, mitä linjaa mä menen, mutta otetaan nyt eka noin Atletico-kaverit Oplak ja Kodin. Joo, ne on tässä nyt sievässä rivissä. 4-1-2-2 kenties formana, en ole varma, mutta pistetään nyt vähän hahmotelmaa. Eli jos Party olisi tossa, Kodin, Oblak. Mut sitten taas... Ehkä joku toinen forma toimisi alkuun paremmin, voisi niinku vaihtaa in-game kuitenkin. Mulla on myöskin Antoine Griezmann löytyy klubista. 4-3-3... Mä vaan niinku kelaan, että toi toinen toppari, jos mä otan tälleen, niin se... Linkit on ongelma. 4-3... Mikä se olisi hyvä? Onks mulla mitään laliika... No, Messi. Onks mulla mitään laliika oikeeta laitaa, pitikö se sitten tulla niinku Messi mieleen? Jos mä heitän Messin tohon... Laitan... En mä kyllä tällaistakaan halua. Okei, okay, sittenkin takaisin. Kun mä en tiedä millä formalla mä aloitan, mä sit kuitenkin vaihdan formaa in-game, se ei ole probleema, mutta... Tai vaihdan ehkä. 5-3-2 toimisiko se? Ehkä. Sitten mun pitää käyttää kyllä Ferdinandia, koska mä en halua niin hirveästi laliikaa. Jos mä ostan tänne Juanfranin kautta Virchalko, mulla ei varmaan kumpaakaan klubissa. Sitten mä käyttäisikö Griezmannia, koska mä haluan enemmän käyttää Bundesliga-hyökkääjä. Eli Laliika ja RP. Mä nyt katon vielä, mitä mulla on. Joo, ei oo kumpaakaan. Eli mä sit ostan vaikka Juanfranin. Eli Juanfran tosta noin. Pistetään se konsept pelaajana tohon noin. Sitten tää lopputiimi. Mä menen aika varmaan Bundesliga-painotteisella. Joo. Ihan suora sanoen, että mä menen varmaan aika Bundesliga-painotteisella, koska mua kiinnostaa Bundesliga. Siellä on paljon totseja, mitä mä omistan, millä mä en ole hirveästi pelannut, vaikka Ferdinand kuitenkin tähän, että Oblak saa kunnon chemistryn. Ja sitten tänne vasemmalle Hamuls tottakai sen tots-kortti, jonka myöskin päkkäsi, eli se tosta noin LVB-ksi Maxin totsia, mitä oletettavimmin saadaan linkit kuntoon, ei Max Cruisia kuitenkaan. Sitten oli viime vuonna totsi, onko tänä vuonna, mä en nyt ole ihan sitä varma, mutta ei muistaakseni ollut kuitenkaan, mutta joo, Philip Max taitaa olla oikea kaveri, kyllä. Ei tänkään tossa mikään huono, mä päkkäsin tän siitä Guaranteed Tots-paketista. Okei, ei mikään paras nosto siinä mielessä, mutta tuli kuitenkin tällainen nostettua. Ja sitten mites tästä eteenpäin? Se on sitten asia eri. Mulla on kolmekin eri ihan hyvää Bundesliga-hyökkääjää, niin kuin Tots-hyökkääjää, joista kahta mä voisin käyttää. Ja minkä forman mä pistin sitten inkeen? Mä en nimittäin tällä tuu pelaamaan kuitenkaan inkeen, täytyy miettiä sitäkin. Eli meillä on tää Ut, millä mä en pelannut vielä kertaakaan. Minkä mä päkkäsin myöskin Bundesliga-upgradeissa, sitten on Napri ja Volland. Et mitkä kaksi näistä? Ehkä mä laitan Uhton vasuri ja Vollandkin on vasuri. Sääli. Mä olisin nimittäin pistää molemmat ne, mutta Uthillakin on 3 weak footi vaan. Mä laitan edelleen tän ehkä paremman kanssa kuitenkin paperilla Vollandia ja Napri, joo. Et Ut jää vielä käyttämättä. Mä niin kokeilun sitä, ehkä se tulee mun niin jonkinnäköisen tiimin kuitenkin Camiks myöhemmin. Mut mikä forma in-game? Nyt mulla on kyllä 5 pakkia, että... Ehkä Juanfran on kaveri, mikä on niinku tavallaan kemipelä, mistä subaisin sinne niinku tilalle jotain. Sit ostetaan Virchalko, koska se on halvempi. Okei, pikku säästö, mutta kuitenkin. Ja joo, mä tiedän, tässä menee hetki suunnitella, mutta siis kun mä haluan suunnitella livenä, musta se on hauskempaa tälleen. Eli Virchalko, jonka mä subaan pois. Sit mulla on 4 pakin, paitsi sit meillä on... Ei sekään oikein toimi. Jos mä vaan pelaan täällä 5 pakin formalla, ehkä se menee silleen. Ostetaan silti ehkä Virchalko, se nyt on tossa laitettu. Se on ihan siellä samaa kummasta se vaan Juanfranin. Että se on kuitenkin mun veli vastassa, ei mitään sen parempaa. Toki ei kannata liikaa ehkä uhota kuitenkaan liian aikaisin.
Mut sit keskikentät mulla ei oo mitään älytöntä kattausta. Goretzkaa löytyy. Mennäänkö me Ikonilla jälleen kerran? Onko se tylsimmältä Patrick? Se on vähän ehkä tylsimmältä Patrick Vieiran tähän. Vai onko? Onko tää muutenkin vähän tylsä jengi? No en mä tiedä. Mä oon näillä pelannut isommalla osalla pelasta aikaisemminkin, mut mä kokeilin jo niin kaikennäköistä muuta mun veljeä vasta siinä ekassa tiimissä. Ehkä mä menen tän tylsä. Kuitenkin Party tekee debyytin. Tästä löytyy kuitenkin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 totsia, et se on kans semisti. Semisti kuitenkin, et ei voi niinku ainakaan totsmäärästä valittaa. Pari ikonia, pari normikorttia, okei. Ehkä mä menen tällä, mut tää ei kyllä tällä... Niitä kyllä tässä tähän formaan oikein toimi. Miten edelleen, että jos mä laitan Ferdinandin tässä tapauksessa RP:ksi in-game, eli laittaisin noin. Sitten mä laittaisin... missä Hamulus on? Se on tota noin, niin... Hamulus... mä sekoitin sitä, että Maxi... nää vaihtoi kuvia ihan täysin. Eli Hamulus toppari... toi on Maxin kortti. Lopettakaa kuvien vaihtaminen. Live glitchi. Hamulus siis tohon... Vaikka nää on nyt toisinpäin nää kuvat. Ei ku... Mä menen ihan sekaisin noittenkaan. Nyt on hamulstopparina, Max LB:nä, sitten Party vai Viera pohjalla, ehkä Party pohjalla noin. Ja sitten tähän mä subaisin Goretzka CM, tähän mä subaisin jonkun niinku Camin sitten. Ja kuka se Cam on? Niin se Cam on tänään Messi, koska mä en oo pelannut Messillä pitkään aikaa. Ja mä otin jo tämän Messin tähän hahmotelmaan, niin Messi on tänään meidän Cam. Eli meidän tiimi ottaa tältä in-game sitten niinku ekan vaihdon jälkeen. Mä tiedän jo Ferdi topparina, anteeksi RP:nä. Ei ehkä mikään paras, mutta Shadowilla kuitenkin semi nopea ja edelleenkin se on vaan mun veli vastassa, ei mitään kuitenkaan sen spessumpaa. Vitsi toi Maxi ja Hamulsin kuvien vaihto, aika cheeky. Mutta tällä me kuitenkin pelataan MP-tiimistä, onks kova vai ei. Mä en oo mikään 100% mikä erikoisen ylpeä tästä suunnittelusta tai mitään tällaista. Ei erikoisen luova tiimi, mutta... Ja nyt on kaksi Maxia. Nyt on kaksi Maxia kentällä, hei lopettakaa, ei te sotkette mun pään tällä. Meillä oli 532 oli se form, joo 532. Joka tapauksessa tällä mennään pelaamaan mun veljeä vasta, mun veljet on jonkun tiimin myöskin. Ei mitään hajoa millainen tiimi, koska se on tossa eri tiimi, millä me pelattiin eka matsi. Mä astan tosta Virshalkon, pistän tota noin niin, customit sun mut kuntoon ja nähdään seuraavassa pelin parisekkapäivän vastustaja, tässä tapauksessa Tande saapuukin sitten tässä. Jes, jes, sieltä Tande saapuukin sitten ja katsotaan, millaista jengiä on vastassa. Ei mitään haju tosissaankaan, että mitä sieltä tulee vastaan. Elikkä 4-3-3 valioliikaa, no profit HC nimenä, ai että, puhutaan sitä ihan kohta. Mut valioliikaa, Bundesliigaa, laliikaa, elikkä on Totsane, Totsmane, Player of the Month, Zaha, Mülleriä, Alaba, Umtitiä, Martialia, Matitsia, Tots Pique, Tots Adan ja Belleriä. Ensinnäkin tuo no profit HD. Respect äijille, jotka tietää mistä se tulee. Sen mä kerroin mun 10 K-spessussa. En tiedä onko missään muualla kertonut. Mut se oli siis mun joku... No se löytyy edellisellä nimellä se kanava. Ja siellä on edelleenkin ne videot julkisena. FIFA 12 vai 13 mä tein tradeausvideoita englanniksi. Siellä on pari kappaletta. Ja tota noin niin... Jaa. Siitä se nimi tulee. Siitä se nimi tulee juurikin näin. Nyt vaan jengi kasaan, elikkä Hamulsia, joo. Tässä on nyt melkoinen säätäminen ja Party oli vielä CDM, joo. Nyt näyttää kaikki oikealta, mutta sit vielä piti supata Messi tohon Camiksi. Niin tällaisella jengillä tänään. Ei ollut mun veljelläkään mikään huono tiimi, kuitenkin päkkäs Totsanen tosta Guaranteed Packista, niin se on aika kova totsi. Ja siinä nää Manet ja nää, niin mun ne ei mitään ihan älyttömiä totsia. Siis älkää ymmärrätkö väärin, ei Mane nyt huono tots lähtökohtaisesti ole, mut kun... Sillä ei vaan niinku, en mä tiedä, jotenkin se weak foot ja näin niinku mua. Tai siis, sanotaanko näin, että kun valioliikasta on parempi kuin vasempia laitoja, niinku Totsane, Totson ja tälleen. Niin mun Mane ei oo semmonen mikään niinku niin eliitti tots. Kyllä se varmaan pelailee todellakin, että nopea ja shooting kunnossa ja tälleen, mutta ei mikään mun henkilökohtainen lempparipelaaja kuitenkaan. Mutta tota, tästä lähtee pyöritys ekalta minuutilta asti. Napri heti hakee vetoa ja se on siellä. Se on siellä. Ota däppiä, Tande, hei. Shhh. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa. Se oli just sellaista peliä, mitä mä odotinkin. Vauhdikas alkupelille 2,5 minsaa on pelattu ja Napri iskee ensimmäisen. On se vaan helppoa, on se vaan helppoa. Ja kun me pelattiin ekana nyt tällä kertaa se, niin mun veljen kanavalle se peli, ne tulee saman aikaan nämä videot kyllä ulos siis, mutta kuitenkin pelattiin se ekana, niin voin sen verran sanoa siitä, että siinä tuli myöskin aika paljon maaleja. Se on ihan mielenkiintoista gameplaytä. Myöskin päästiin maaleja ja tein maaleja. Voittaja, jääköön epäselväksi? Voi vitsit, ei pitäisi selitellä liikaa, kun Zaha jo iskeekin tasoituksen. Ai hei, ja däpit tulee takaisin, no hei, fair enough. Mä ansaitsen noin däpit, koska mä ite aloitin däppäilyyn, niin tällä kertaa en voi edes räntätä liikaa, kun se on mun oma sisko, joka mua vastaan däppäilee. Sieltä menee Oplakin kainalon alta. Ei mitenkään Oplakin piikkiin siis ollenkaan. Mä vaan puolustin huonosti.
Hei, tolppa ja siitä maalikin. Mitä toi Chahate? Siis sehän on ihan laiton pelaaja. Mäkin hommasin sen striimissä itse asiassa, mutta en mä pelon sen vielä yhtään pelejä. Pitää koittaa, jos mun veli saa tollasta aikaiseksi. Kuitenkin mun veli on pyytänyt jonkun toisen sisko, anteeksi, sori. Kuitenkin pyytänyt jonkun pelaamaan sinne, jonkun vähän paremman pelaajan pelaamaan sen puolesta matsin. Mä hänen näin mistä, että se itsestä pelaa. Okei, selitykset sikseen. Mut siis Chahahan tuhoaa meikäläisen puolustus. Eka tolppa striparit sisään. Se on 2-1 mun veljelle ja 12 min saa pelattu. Mitä täällä tapahtuu? Mä tein aloitukset heti maaliin, sit on supasin Messin kentälle ja sen jälkeen on päästänyt 2 maalia. Siinä on meidän teko, tai syntipukki, jos mä häviän. Tästä kuitenkin Volland iskee pallon reilusti ohi. Se oli liian hyvä paikka. Mä liian varmasti katsoin jo, että se on maali. Ja ei. Ohi maalin tosta ja vielä noin pahasti. Mikä muhun on mennyt nytte? Let's go, Messi! Siitä! Nyt Messi vasen jalka. Adan torjuu. Siitä Volland kuitenkin iskee. Iskee paljon näyttävällä tavallakin maaliin. Eka paikka Volandille ei maistunut, että reilusti ohi, mutta toinen paikka sitten ihan nätti viimeistely. Adan siihenkin saa kyllä jalkansa väliin, mutta se ei enää riitä. Toi eka Messi torjuu kyllä aika hyvä jalkaseivi, ja tokassakin hyvä yritys kieltämättä. Vauhdikasta peliä, kun tässä ekassakin mahtisit 2-2 tilanne ja parikymmentä minsaa tuli just täyteen. Sane jo painaakin toiseen laitaan, voi vitsit, Sane. Tällä kertaa menee vähän pitkäs kuljetus ja Oblak nappaa pallon kuitenkin. Ja Volland puskee vähän ohi Messistä. Kodin ja Hamus, ne on hyviä topparita nimenomaan puolustamaan, siis taklaamaan ja tälleen. Mutta ne kumpikin on vähän silleen, ei ne suoraan sanottuna hitaita, mutta sellaisia. Ne kääntyy vähän hitaasti, ne ei pysy Saneja näitten mukana. Ja sitten mulla on vieläpä Ferdinand RP:nä, niin on kyllä vähän pulassa Chahojen ja Saneja ja näitten vastaavien heebojen kanssa. Ainakin tähän mennessä ollut. Tehdään nyt kuitenkin tästä maali. Messi pysyy vieläkin pallo, vaikka menettikin hetkeksi dragbackin perään. Sitten ohi syöttö. Mikä tässä pelissä on nyt vikana? Miten Messi syöttää metrin päästä metrin ohi? Mä en tiedä. Volland, nyt uutta paikkaa vaan hurlumheipeliä. Messi, finessee, ja sinne menee 3-2. Jälleen kerran otetaan johtoasema haltuun. Oe, napri, näin. Easy peasy, pistetään Gangnam Style tulille. Numero 10, naprin toinen maali. Alku oli vähän mun puolustus ja tälleen oli 2-1 häviöllä, mutta sitten jälleen kerran otin vähän kovemmat keinot käyttöön, niin sanotusti, ja 4-2. Kyllä. Napri, Messi ja Volland, kaikki osunut vähintään kerran. Let's go! Naprille hattutemppu, siitä easy peasy. Siis 7 maalia ekaan puoleen aikaan, nyt on taas Dabin aika. Kyllä tässä vaan maaleja tulee, kun mä ja mun sisko kohdataan, että maali takuu näissä peleissä niin sanotusti. Vaikka viimeksi kun me pelattiin niillä maajoukkueilla, niin silloin oli kyllä vähän ehkä vaisumpaa gameplaytä kieltämättä. Mutta nyt taas kun on uutta joukkueet kyseessä, niin kunnon hurlumhei gameplaytä. Ja vieläkään mä en ole liian varma mun voitostani. Ja tää on viimeinen paikka aikalta puolelta. Napri sinne vieralle. Viera kääntyy. Ei mikä veto, se oli enemmänkin syöttö. Saadaan vielä kulmapotku, okei. Tällä tehdään mun veljeä vastaan kulma, anteeksi iskoa vastaan, no joo, toi meni jo vähän toi juttu jo. Kuitenkin kulmamaali, eli pyritään eka lähelle äijä ja sitten pelataan tohon tontille. Siinä on Vieira, puskuvaan, ei ollut mikään paras mahdollinen, että ei lähelläkään. Varmaan tähän päättyy myöskin eka puoleka, vai päättyykö? Party voittaa vielä, sitten se päättyy silti siihen. Okei, tuomari vähän tilannetajua. Tässä kuitenkin statsit, eli mulla 10 vetoa 8 maaleja kohti mun veljellä 4 vetoa. Kyllä. Mulla on myöskin pallonhallinta, että ansaittu johto ja näin. Mutta saa nähdä, mitä käy tokalla puoliajalla. Let's go, Kevin! Suojaa. Sieltä pelataan pujusta Goretzkalle. Goretzka, sinne kodinkin on noussut ylös. Messi ja Robben riistää nyt kuitenkin pallon. Ja mennään toiseen päähän. Sieltä Rodrikokin tulkeen. Olettaisit kuitenkin Touch-versio. Ai vitsit. Sane. Kodin, ota kiinni. Hyvä, loistavasti. Taitaa olla vielä maalipotku, vai? Kyllä. Erinomaista puolustusta Kodinta tällä kertaa, kunhan se vaan saa Sanen kiinni, silloin se on loistava. Sane vaan niin pirun nopeet välillä vaan vaikeuksia. Nytkin tuli Rodrikkoa, että mun veljellä vaan nyt kunnon pace-hirmoja painamassa ja välillä niitä on vaikea puolustaa. Let's go, nyt on Volland irti. Nyt viimeistele varmasti poika, näin ikään. 6-2. Se taisi olla viimeinen niitti tälle pelle. Musta tuntuu, että tästä mun veli ei enää nouse. Ei sitten millään. Ja pikkuhiljaa viedäänkin sitten jo viimeisiä, eli
6-2 taululla tässä Volant vielä palossa, hakeeko hattua kenties, siinä on myöskin Messi vapaana, nyt Messi, kattokaa mikä tila, mä en edes jaksa niinku mennä lähemmäs maaleja, kun tostakin voi vetää ja 7-2, ota päivän kolmannet täpit siitä, oho, ei nyt pitänyt mennä pois kokonaan, mutta siis joo, 7-2, Messi nyt vielä iskee, lähinnä kaunistelee lukemia, ei mitään sen kummallisempaa, ja nyt on 90 minsaa kellossa, vielä mennään kerran, Vieira, Volland, Vollandilla on 2 maalia, hattua se vaatii, Naprilla on jo hattu, ja Messillä 2 byyriä, Vieira, sinne Vollandille vielä, Volland suojaa, ja siitä veto, ja noin, hattu saavutettu, 8-2, aika loppujen lopuksi selkeä voitto. Ei alkanut mitenkään parhaiten, tai siis ihan alku oli loistavaa, sit mä olin häviöllä 2-1, mut sit vaan tulin näin ja voitin. Just niin kuin pitikin. Eli ei nyt pahimmin valittamista. Volantin totsilla on pari peliä pelannut, ainakin tähän mennessä ollut hyvä, mutta toisaalta vastassa oli myöskin mun veli ja sitten yksi divaripeli, et ei vielä liikaa pelitestiä, mutta tähän mennessä on kuitenkin kova kortti. Ja ei muuta kuin kiitoksia mun veljelle peleistä. Volant ja Napri molemmat 10.0, molemmille hattu, Messi 2 maalia syöttäjinä, Volant kertaa 3, ja Messi, Goretzka, Vieira ja Napri sitten 1 syöttömies. Ja tässä nyt vielä nopeasti statsit ja ihan aika suvereeni voitto myöskin statsien puolesta. Et joo, ei kai siinä. Tää video oli tässä käytännössä, että tehtiin uusi tiimi ja toimi peli, voitettiin mun sisko, veli, mitä se onko sanoa ja tälleen, joten ei mitään valittamista. Tsekatkaa myöskin esimerkiksi mun veljen videosta, vielä tsekannut, linkki olisi videon kuvauksessa. Ja kuitenkin, jos digasit tästä videosta, droppaa ihmeessä tähän videon tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä versio on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!